Tervetuloa tähän helluntai-muuskariin. Tänään meillä on taas vieraana täällä Katariina. Ja Katariinalla on mukana sitten tämä ukulele. Sehän nyt tietääkin, että se on ukulele tämä pieni kitara. Ja me aloitetaan meidän tutulle laulu Moi moi moi. Moi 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 ja tervetuloa. Moi moi moi. Kotisohvilla ja kotimatoja. Tänään me erityisesti lauletaan kaikille lapsille ja sitten äidille ja isille. Lapsi kullat, kiva nähdä teitä. Lapsi kullat, kiva nähdä teitä. Kirkon synttärit. Sunnuntaina on helluntai ja se on kristillisen kirkon syntymäpäiväjuhla. Ja täällä meillä on kirkolle ihan ruusukin tuossa onnittelulahjaksi. Ja nyt me lauletaan ihan se syntymäpäivälaulu. Kirkon syntymäpäivä on siis tämä helluntai, sunnuntaina. Ja helluntaina tapahtui sellaista, että Jeesus kun oli sanonut ystävillensä, että hän ei jätä heitä orvoksi, vaan hän lähettää pyhän hengen, niin se helluntaipäivä on siellä, milloin se pyhä henki sitten tuli tänne maailmaan. Ja pyhän hengen symboli on pyyhkyne, mikä on täällä meidän kivistön kirkon alttaritaululla niin selvästi näkyvissä. Ja tästä on semmoinen kaunis laulu. Ja näytän sen ensin. Se on lentää niin kuin pyyhkynen, tuulen teitä kulkee. Pyhä henki hiljainen, suojinsa meidät suojaa. Siinä on vain näin yksinkertainen leikki, niin voit heti tulla mukaan. Thank you.
taivaan isä on ollut tähän maailmaan paljon muitakin lintuja. Ja täällä meillä on kaksi ystävää. Toinen on Titi ja toinen on Tyy. Ja mä näytin ensin tämän leikin teille kerran ja sitten mä vähän kysyn teille kysymyksiä, kuunnelkaas tarkkaan. Lintuset lentää koivun oksalle. Toinen on Titi ja toinen on Tyy. Lentää pois Titi ja lentää pois Tyy. Tule tänne Titi ja tule tänne Tyy. Titi Tyy, Titi Tyy, Titi Tyy. Kumpikohan mahtaa olla äitilintu, tämä Titi vai tämä Tyy? No tämä Titi, koska hänellä on korkeampi ääni. Titi. Sitten tämä Titi, useasti me äidit puhutaankin vähän nopeammin ja sanoo Titi. Ja tämä sanoo Tyy vähän pidemmällä äänellä. Halutaan ensin tämä Titi, Tyy, Titi, Tyy, Titi, Tyy. Ja sitten me voidaan vähän rytmittää tätä Titi, Tyy, Titi. Nyt otetaan täällä lauku. Te voitte laittaa vaikka ihan kädet sinne selän taakse, jos sinä saa kotona sieltä ihan lähellä olemaan mitään lintuja. Lintuset lentää koivun oksalle. Toinen on Titi ja toinen on Tyy. Lentää pois Titi ja lentää pois Tyy. Tule tänne Titi ja tule tänne Tyy. Titi Tyy, Titi Tyy, Titi Tyy. Lintuset lentää koivun oksalle. Toinen on Titi ja toinen on Tyy. Lentää pois Titi ja lentää pois Tyy. Tule tänne Titi ja tule tänne Tyy. Titi Tyy, Titi Tyy, Titi Tyy. Se oli sellainen laulu pikkuisista linnuista. No sitten meillä muskarissa mukana myöskin sellainen ystävä, joka tykkää olla vedessä. Sellainen lintu. Mikä tämä mahtaa olla? No pieni ankanpoika. Ja hän sanoo, että kua, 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 kua. Ja vielä kerran kua, kua, kua. Ja lauletaan sitten pienestä ankanpoikasta. Kaksi kertaa ja pysähdytään sitten siinä ekan kerran jälkeen. Pieni ankanpoikanen polskutteli veessä. Pieni ankanpoikanen lumpelehden eessä. Se lenteistä haukkasi palasen ja sanoi sitten, mä olen iloinen. Olen pieni ankapaan polskuttele veessä. Kua, kua, kua. Tässä voi nyt sitten ottaa soittimen. Ryhmitellä tämän ankanpoikasen kanssa. Kua, kua, kua. Pieni ankanpoikanen polskutteli veessä. Pieni ankanpoikanen lumpeneli veessä. Se lehteistä haukkasi palasen ja sanoi sitten, mä olen iloinen. Olen ankanpoikanen polskutteli veessä. Kua, kua, kua. Mutta hänellä on myöskin tällainen sammakkoystävä. Ja sammakko sitten taas sanoo, että krrrr, krrrr, krrrr. Sanoo se yhdessä krrrr, krrrr, krrrr. Ja mitäköhän se sammakko mahtoi tehdä? Se sieppasi suuhunsa palasen, jota ankka söi ja sanoi, olen iloinen. Mennään sammakosta. Pieni sammakko, thank you.
olivat ystävyksiä, mutta tietenkin vähän kurja juttu oli, että se sammakko sieppasi sen ankan palasi, mitä se ankka oli syömässä. Mutta ehkä sitten sopivat sen pienen erimielisyydessä sitten myöhemmin. Mutta sitten on paljon muitakin lintuja vielä. Ja jotta linnut oikein hyvin viihtyisivät täällä meidän Suomen maassa, niin täytyy olla aurinkoa, joka paistaa kirkkaasti taivaalta. Otetaan tällainen laulu, missä toisessa kestössä on linnuista ja se alkaa aurinkoa. Ja Annika Katarina sieltä alkusoittaa, niin näytetään se kerran, miten se menee. Thank you.
iso kaunis vaaleanpunainen sydän ja pieni lintu. Katarina laulaa tässä lopuksi meidän tavallaan päätöskietolauluna laulun, jonka nimi on Sydänlintu. Ja se sopii erittäin hyvin tähän pyhähenki-teemaan, koska pyhähenki on myöskin meidän sydämen ääni, joka kertoo meidän sydämelle asioita, jos me ollaan vaikka esimerkiksi tehty väärin. Se myöskin lohduttaa meitä silloin, kun me ollaan surullisia. Ja kaikki ne tuntuu meidän sydämessä. Sydänlintu, voidaan ajatella, että se on myöskin pyhän hengen yksi vertauskuva. Ja nyt mä laitan tämän sydänlintu tähän keskelle näin. Ja otan ystävämme pukun täältä, pukupiirtäjän, ja hän saa tulla tähän sydänlintulauluun myöskin sitten heijaamaan. Oh,